EV-kuivahöyrylaitteet toimivat loistavana apuvälineenä hotellihuoneiden perusteellisessa siistimisessä. Kuivahöyryllä puhdistat huoneen haastavat tekstiilipinnat ja niihin tulleet tahrat. Käyttämällä pistesuutinta puhdistat lämpöelementtien haastavat rakoset nopeasti ja vaivattomasti. Kylpyhuoneissa kuivahöyryn kemikaalitonta puhdistusta kannattaa hyödyntää hanojen, lavuaarin, saumojen, suihkuseinien ja kaakeleiden puhdistuksessa. Kuivahöyry puhdistaa tehokkaasti kalkkia, mustahometta ja rautasaastumia. Puhdistuksen lisäksi EV-kuivahöyrylaitteet desinfioivat pintoja jättäen jälkeensä puhtaan ja raikkaan tunnelman. Kuivahöyrylaite vähentää siistijän fyysistä kuormitusta ja ahtaissa tiloissa kemikaaliton vaihtoehto on terveyden kannalta loistava valinta. Mikäli lavuaarissa ilmenee tukos, voi kuivahöyrylaitetta käyttää putkimiehen sijaisena. Ekologinen vaihtoehto avaa tukoksen jopa 7 metrin syvyydeltä. Myös saunanlauteet puhdistuvat ja desinfioituvat hetkessä. Yleisissä asiakastiloissa ekologista kuivahöyryä kannattaa hyödyntää rosterihissien lisäksi myös huonekalujen, kangassohvien, mattojen ja lattiapintojen puhdistuksessa. Hotelliympäristössä suosittelemme EV-laitteiden käyttöä myös keittiöissä, missä rasvaiset rosteripinnat puhdistuvat helposti, ekologisesti ja ennen kaikkea turvallisesti vain pientä määrää hanavettä käyttäen.